Varmaan se on ainakin se, että tosiaan toimii se, mitä tuossa meinasin sanoakin, maakunnan semmoisena jonkinlaisena koko ajana, asioiden koko ajana siellä, ja että saa sitä kasattua sitä tietoa sieltä maakunnasta niin kuin tänne päin. Se on varmaan tiedon välittäjänä toimiminen, että se on ehkä se sana, mitä tuossa äsken hain, minkä voisin sitten sanoa.